Nimeni on Heidi Maria ja sä kuulet nyt mun podcastini. Love, Joy and Heartset. Olen niin kiitollinen, että kuuntelet mun podcastia. Olen niin kiitollinen kaikesta ihanista kuuntelijoita ja kaikista ihanasta ihmisistä, jotain saan haastatella tässä mun podcastissa. Olen saanut haastatella ihmisiä ympäri maailmaa henkisyydestä, rakkaudesta ja heidän elämäntehtävä. Tämä on mun tämän päivän vieras. Ole hyvä ja tässä tulee mun vieras. Hei Eve, todella kiva, että sä pystyisit tulla tänne mun podcastiin. Kiitos kun kutsuit. On tosi otettu tästä. Joo. Voitko sä kertoa kaikki niille, mitä nyt kuuntelee tämän podcastin? Kuka sä oot ja mikä on sun sydämen tehtävä? Joo, siis mun nimi on Evelin Sydänsävel ja mä kutsutaan Eveksi tai Eve, kummin haluaa. Ja mä täytin juuri 40 ja mä oon siis koko mun elämäni oikeastaan kulkenut sydän edellä kaikessa hyvin intuitiivisena, mutta myös sitten, koska olen syntynyt ihmiseksi ja meidän ihmismieli on kuitenkin opetettu elämään täällä hyvin rajoittunutta elämää. Yhteiskunta on opettanut meidät siihen, niin myös sitten minä olen osani siitä oppipolusta päässyt kulkemaan ja päässyt kehittymään ja kiitos oman tietoisuuteni, laajan tietoisuuteni jo varhaisessa vaiheessa, niin se on auttanut mua pääsemään näkemään laajemmin sitä, että miten me voidaan elää täällä maapallolla hyvinkin vapaata, vapautunutta ja rajoittamatonta elämää. Että siinä on vaan ne omat semmoiset pienet oppipolkunsa ja läksynsä ja kehityskaarensa jokaisella. Ja kun ne uskaltaa alkaa näkemään, että siellä on paljon kipujakin, varmasti monella meidän DNA mukana kulkeutuu sukupolvelta toiselle tiettyjä ajatusmalleja, tiettyjä toimintamalleja, jotka saattaa olla tosi kipeitäkin kuvioita. Kun niitä uskaltaa nähdä sieltä ja käsitellä niitä ja niistä vapautua, niin mikään ei ole rajoitettua. Me eletään äärettömyydessä. Me ollaan yhtä universumin kanssa. Ja kun me antaudutaan sille tielle, niin sen jälkeen me voidaan saavuttaa mitä tahansa meidän elämässä ja voidaan myös ammentaa sitä muille meidän ympäristöön. Mä ainakin itse huomaan se, että selkeästi mun elämäntehtävä on täällä herätellä ihmisiä siihen omaan potentiaaliin, siihen rajoittamattoman potentiaaliin, mihin ei tarvitse meidän enää ikinä. Me ei tarvitse sulkea meidän silmiä, me ei tarvitse luoda mitään tiettyä semmoista linjaa. Me ei opetettu kulkemaan tiettyä polkua vaan, ettei mitään muuta olisi olemassakaan. Ja nyt mun tehtävä on se, että ei ole mitään polkua, vaan kaikki on auki. Kaikki on tässä vaan. Et ihan mikä sulla itsellä kutsuu, mikä tuntuu joka hetki siltä, että tämä on mua. Ja vaikka se suunta muuttuisikin siinä monta kertaa, se ei haittaa, koska se on sitä omaa kehitystä. Se on sitä, että sä elät. Se on sitä, että sä oikeasti vaan tunnet. Ja se on se elämän ydin mun mielestä, että me oikeasti antaudutaan elämälle tuntemaan asioita
Ja sitä kautta sitten vaan tulee niitä asioita elämässä eteen. Myös niitä hyviä ja huonoja kaikkia, jotka sitten vaan aina kehittää, aina vie eteenpäin, aina tapahtuu sitä. Niin tämä on se mun selkeästi elämäntehtävä. Ja mulle tuodaan sitten selkeästi se työ jostakin päin, milloin se on mikäkin. Se voi vaihdella, ja mä näenkin, että se on sellaista monipuolista, että milloin mä olen jossakin projektissa mukana, milloin mä laulan, käyn kiertämässä keikkoja laulajana, tuon sen laulun sanoman kautta asioita, milloin mä näyttelen jossakin TV-sarjassa, elokuvassa, jossakin pääroolissa tai sivuroolista jossakin. Jostakin tulee se elanto, mutta se ei ole niin kuin määritettyä. Tai milloin mä olen puhujana jossakin, koska mä näen myös itseni Tony Robbinsin tai muun tämmöisen kaltaisena puhumassa isoille yleisöille, missä mä vaan oon läsnä. Ja kun mun kauttani virrattuu se universaali rakkauden energia koko tähän maailmaan, että mä oon yksi niistä vanhimmista sieluista täällä maapallolla, joka on tarkoitus tässä elämässä mun kautta tuoda se energia jokaiselle siihen hetkeen, mikä saa ihmisen elämään, mikä saa ihmisen kääntymään sen omaan sisimpään, omaan alitajuntaan, mistä hän pääsee sitten selkeästi eteenpäin, että tulee sitä kaikkea hyvää sen jälkeen, kun on mun kanssa kohdannut. Ja tämä on ollut nyt niinku ihan selkeä kuvio, mitä on seurannut, kun ihmiset sitten palaa, että mitä täällä tapahtuu, että mitä sä teit, että mulle rupesi tapahtumaan uskomattomia asioita. Mä vaan olin tässä hetkessä, että mun kautta vaan tulee sulle ja teille kaikille se, mikä tarvii tulla siinä hetkessä. Ihanaa kuulla. Ja mä tunnen todella paljon sitä samaa, mitä sä sanot siinä. Ja mulla on tommoinen ajatus aina, että me tavataan niitä ihmisiä, mitä me pitää tavata tai on tarkoitus tavata elämässä. Ja mä oon todella iloinen, että meidän tie tuli yhteen nyt tässä hetkessä. Ja se on iso tehtävä se, että herättää ja että ymmärtää sitä, että sulla on kaksi eri tietä. Sä voit mennä sen pelkon tie tai sä voit mennä sen rakkauden tie. Ja aina se on niin, että me voidaan mennä sitä pelkon tietä, mutta sitten me käännytään siihen rakkauteen. Sitten pelkoa ja rakkautta. Että aina on se, että meillä on ne paikat meidän elämässä, että me saadaan ne haasteet. Mutta sitten se, jos sä oot siinä rakkaustiellä ja löydät, että sulla on se haaste, sitten se menee helpompi mennä ohi, mutta jos sä oot pelkon puolella, sitten se voi olla tosi vaikea mennä sen ohi. Ja sitten on myös se, mitä sä puhuit siitä, että kaikki tunteet, että me tunnetaan asioita, jos me ollaan hereillään, että sitten me ymmärretään sitä, että me pitää koko ajan tuntea ja että mennään läpi niitä tunteita, mitä tulee, kun ne tulee. Eikä niin, että painaa niitä alas, niin että en mä halua katsoa niitä. Just näin. Siihen meitä on opetettu. Ja sitten just minunkin on silloin lapsuudessa, mä oon ohjannut pelko. Pelko oikeasti antaa itsensä tunteja olla, koska sieltä on tullut ulkopuolelta elämässä, on tullut sitä, että et sä voi olla ja et sä voi noin elää ja et sä näin. Sieltä on tullut tosi voimakkaasti sitä pienentämistä ja sitä alaspainamista. Mutta sitten jossain kohtaa oli monia tilanteita sellaisia, missä tuli niitä, että oikein yritettiin kääntää sinne, että mua vietiin huonompaan kuntoon fyysisesti, mut sairastutettiin, mut vietiin mielellisesti huonoon kuntoon, että tuli ahdistusta, paniikkihäiriöä, tuli masennusta, tuli kaikkea sellaista, että mä oikeasti pysähtyisin itseni äärelle, että kuka mä oikeasti oon ja mitä mä oikeasti saan olla. Niin 2011, kun mun äitini kuoli, niin se oli semmoinen tosi iso käännekohta siinä, että nyt mä saan olla. Ja 2012 maaliskuun lopussa Medio sanoi mulle puhelimessa, että nyt on sun aika olla sitä, mitä sinä olet. Älä pelkää sun kykyjä,
älä pelkää sitä, mitä niin kuin sussa on, koska se on niin valtavaa ja se on toisille tosi pelottavaa, mutta anna itsesi olla välittämättä siitä, miten suhun reagoidaan. Koska se, kun on itse pyyteettömästi siinä rakkaudessa, mitä tuntee, niin jos ulkopuoli reagoi siihen, mikä toi on, niin se on heidän oma pelkonsa, minkä minä peilaan sillä rakkaudella heihin, että he oikeasti uskaltaisi kääntyä sinne sisimpäänsä. Mutta jos he eivät uskalla, niin se ei ole silloin niin kuin minun syyni, vaan silloin heillä on se oma polkunsa käytävänä, missä heitä viedään sinne koko ajan sinne omaan sisimpäänsä. Et se pelko nousee aina, koska me pelätään enemmän sitä hyvää loppupeleissä kuin sitä huonoa. Meidät on totutettu ja opetettu tässä maailmassa siihen, että aina kurjaa, aina inhottavaa ja mikään ei toimi. Niin me ollaan jo opittu siihen, että no aina tämä on tätä samaa kakkaa. Ja sitten mä oon myös huomannut sen, että jos sä niinku oot ulkona ja sit sä oot niinku tällä lailla, sitten sä niinku masennut. Mutta jos sä niinku hymyilet, niinku, että sä oikein hymyilet ja sanoit, että tää on ihana päivää, sit sä huomaat, että ihmiset niinku tulee sulle niinku ihan toisella tavalla. Kyllä. Ja huomaan, TikTokissa on tosi paljon liveissä, teen tosi paljon itse livejä ja sitten on monissa muissakin liveissä mukana, niin siellä on ihmiset, ihanaa, toi iloinen Eve tuli paikalle, ihanaa, kun se vaan on osa ollut aina mua, että mä rakastan nauraa, mä rakastan hymyillä, mä rakastan iloa ja kaikkea sellaista niin positiivisuutta, että se on mua niin voimakkaasti, niin en halua sitä sammuttaa itsestäni, en mä halua mennä siihen semmoiseen moodiin, että mä olisin koko ajan vaan niin kuin naama alaspäin ja koko ajan ihan tyydysää elämää. Ei se ole mua. Niin sit, mä oon samaa mieltä. Mä oon samaa mieltä, että mä päätin sen, että kun mä muutin Suomeen 2 vuotta sitten Norjasta, ja mä päätin sen, että täällä kun minä asun, mä sanon hei kaikki ihmiset, mitä asuu täällä, niin kuin koko tää paikka, missä mä asun. Ja sitten mä nyt on päättänyt kanssa, että mä hymyilen ihmisille, kun mä menen junaan, kun mä menen bussiin. Siksi, että kun se ilo ja se hymy, se herättää. Ja kans, se on niin ihana, kun mä näen, että ihmiset niin kuin nauraa tai ne hymyilee takaisin. Tämä, se on ihan mieletön ja sen huomaa ihmisistä, jotka on siinä tilassa, että he haluaakin sitä iloa ja positiivisuutta elämäänsä, tai he ovat jo valmiiksi itse sellaisia, niin heidän kanssa tulee niitä kohtaamisia, missä kummatkin hymyilee ja missä kummallekin tulee semmoinen, että hei, no hei vaan hei. Mutta sitten huomaa niissä ihmisissä, jotka niin kuin on vielä sinne vähän sinne sisäänpäin kääntyneitä, mutta saattaa olla pieni semmoinen kiinnostus siihen, että kun haluaisi vähän jotain uutta elämäänsä, niin kuin heille sanoo hei, niin oikein säpsähtää, ai hei, että sieltä tulee semmoinen niin kuin hämmentävä tervehdys, että ai se niin kuin tervehtikin mua iloisesti, että olipa kiva tunne. Ja sitten on niitä, jotka sitten kun heille sanoo iloisesti hei, niin sitten vastataan sille, ai hei. Sitten tulee semmoinen, ja sitten alaspäin vielä. Joo, kyllä. Mä muistan, mä olin yhdessä ravintolassa ja sitten mä olin yhdessä kurssissa ja sitten mä yhtäkkiä tekin niin kuin ja sitten se yksi nainen, mitä oli siellä, se vaan, miten sä voit tehdä tota? Me ollaan ravintolassa. Ihana. Se vaan voi. Kaikki aina voi oikein silleen niin kuin, hei, ihanaa. Elämä on ihanaa. Siksi, että kun se on se, mitä on olla elävä ihminen. Eikä sitä, että niin kuin pitää peittää, että kuka sä oot. Niinpä. Juuri näin. Ihanaa.
Milloin sä ymmärsit sen, että sulla oli se henkisyys oli niin vahva sinussa? Siis mä oon tuntenut sen jo lapsena, mutta silloin kun mä oon lapsena puhunut niitä asioita ääneen, niin mun varsinkin äidin äiti, mun mummini oli silleen, että ei saa puhua mitään tollaisia, että sun pidetään hulluna, kun puhut tollaisia asioita. Niin silloin sitten niinku suljin itteeni. Ja sitten oli tämmöinen eräs ihan näin konkreettisen kummituksen erään ystävän kanssa lapsena. Ja se sätkäytti silloin itseäni niin paljon, että mä käytännössä itse suljin itseltäni sitä niin kuin kykyä aistia asioita. Mutta sitten se jatkui kumminkin se aistiminen, että sitten niin kuin ei osannut suhtautua siihen, niin kuin mitä koki ja näki, koska ei ollut sellaista tavallaan, niin kuin, ei antanut itsensä oman tietoisuuden silloin niin kuin olla niin semmoinen, että olisi sen ymmärtänyt. Mutta sitten se äidin kuolema oli sellainen, missä niin kuin oikeasti tavallaan tuotiin niin kuin se aikajana, missä näytettiin, että se on aina ollut mulla. Ja ne asiat on aina ollut osa mua. Ja sitten alkoi näkymään myös niitä niin kuin menneitä elämiä. Se koko niin kuin sielun historia. Kaikki tähteläiselämät, kaikki maaelämät. Niin kuin ihan kaikki. Se oli tosi upeata ja niin kuin mahtavaa sitten sen jälkeen, niin kuin, kun se tuli semmoisella valtavalla isolla voimalla itseeni, että niin mähän onkin siis ollut tietoinen aina, ja mä oon aina ollut henkinen, ja aina mulla on ollut tämä vahva yhteys niin kuin kaikkeuteen, ihan kaikkeen. Niin se oli semmoinen, että aluksi se, niin kuin se laajuus vähän säpsäytti, että onko niin kuin se oikeasti näin laajaa, mutta sitten niin kuin tosi niin kuin nopeasti siinä alkoi niin kuin sisäistämään ja uskaltamaan niin kuin antautua sille kaikille laajuudelle. Et se vaati sen matkan mulla, että mä käsittelin niitä just niin kuin menneitä, niin kuin itseäni menneisyydestä, just koulukiusattua, pientä minääni, kaikkia siis lapsuudessa tapahtuneita traumatisoivia kokemuksia. Ja myös niin kuin katkaisin niitä yhteyksiä semmoisiin menneisiin elämiin, missä oli tapahtunut semmoisia negatiivisia asioita, mitkä selvästi vaikutti siihen, miten mä käyttäydyin tässä elämässä, tai lähinnä ajattelin itsestäni tässä elämässä. Niin niitä kun mä käsittelin, prosessoin, ja aina kun tuli jotakin, niin mä kohtasin sen niin kuin pelkäämättä. Että se pelko niin kuin kaikkeen tällaiseen, niin se niin kuin väistyi silloin 2012, kun juttelin tämän median kanssa, niin silloin väistyi se kaikki pelko pois. Ja sitten mä uskalsin, niin kuin, antaa tulla vaan mitä vaan, niin mä kyllä uskallan kohdata ja mä haluan kehittyä, mä haluan päästä näistä kaikista ikävistä, koska silloin tuli se olo, että mä oon ansainnut oikeasti elää vapaata, nautinnollista elämää. Ja mä oon niin kuin vapaa, tuomaan sen saman sanoman kaikille ihmisille, että sun ei tarvitse rajata itseäsi mihinkään, kun sä vaan oikeasti voit olla just niin, kun sä itse tunnet, että sä haluat olla. Se on niin tärkeä. Ja se, että niinku, mä luulen, että se on joku niinku meidän kasvussa kans sitä niinku henkisellä polulla, sitä, että pitää suljettaa vähän sen pois. Niin, että me saadaan niitä kokemuksia, että miten se on elää tässä niin kuin maan päällä ja miten se on olla niin kuin sitä tavallista elämää. Mutta sitten kun meillä on se, että me ollaan herkkiä ihmisiä ja sieluja, että meillä tulee tämmöisiä, niin kuin, että kun katsoo taaksepäin, sitten voi katsoa sitä, että kyllä tässä oli kyllä tämmöistä henkisyyksiä, niin kuin tämmöisiä kysymyksiä, mitä on vähän niin kuin, mitä tavalliset ihmiset ei kysy. Tai että on kokemuksia vaikka, että niin kuin näkee asioita tai kuuntelee jotain tai ottaa sisään ihmisiä, mitä luulee, että on omaan kipua vaikka. Ja sit sä otat sen vaan, kun sä oot niin tämmöinen energiaan ihminen, sit sä otat kaikki sisään. Ja sit sä ymmärrät sitä, että kun sä tuut niin kuin, sä ymmärrät sitä, sit sä voit niin kuin ottaa pois niitä energiaa, mitä ei ole sun.
ja sitten olla vapaa ihminen, niin kuin sä puhuit. Kyllä. Mitä on ne 5 tärkein oppiläksyt, mitä sä oot oppinut tässä niin kuin sun henkisellä polulla tai elämässä? No 5 tärkeintä. Ihan ensimmäinen on niin kuin itsensä rakastaminen. Itsensä rakastaminen, joka pitää sisällään itsensä hyväksymisen, itsensä arvostamisen ja kunnioituksen. Ja sitten semmoinen niin kuin riippumattomuuden oppiläksy. Koska mä myönnän, että mä oon ollut tässä elämässä niin kuin lapsuudessa ja nuoruudessa ja varsinkin varhaisaikuisuudessa niin läheisriippuvainen. Että oli ihan selkeä, että mulla oli semmoinen, niin kuin, että mä jotenkin kuvittelin, että mä tarvitsen niin kuin rinnalleni jonkun, joka hyväksyy mut sellaisena kuin mä olen. Et piti käydä semmoinen oppiläksy, että mä oikeasti ensin hyväksyn itseni sellaisena kuin mä olen. Ja siitä lähtee se tarve pois niin kuin olla ketään siinä. Että mä niin kuin tänä päivänä rakastan mun elämääni sellaisena kuin se on, että mä en tarvitse ketään, mutta nyt on ihan hiljattain nyt tuotu tuohon ihminen, joka näkeekin asiat samalla tavalla kuin minä ja näkee mut minuna ilman, että hän on tuntenut mua entuudestaan. Hän sanoo, että kun tuntee, että mä olisin tuntenut sut, mutta ei silti vielä tunne tässä elämässä. Se on niin kuin tosi mielenkiintoista, miten sitä mukaan, kun itse käsittelee itseänsä, miten niitä tuodaan, niitä uusia tilanteita, ja miten huomaa, että mä oon mennytkin eteenpäin. Mutta eli siis itsensä rakastaminen, sitten tämä riippumattomuuden oppiläksy, sitten on yhtenä isona on tämä taloudellisen puolen, missä on niin kuin hirveän voimakkaasti ollut se, että mä oon riippuvainen rahasta, ja mä oon niin kuin siinä, että mä pelkään, että mä en pärjää, jos mulla ei ole tietynlaista tulonlähdettä, tietynlaista niin kuin, tämä on ollut yksi tosi iso. Sitten on ollut varmastikin yhtenä vahvimpana niin tämmöinen, tavallaan nämä liittyy toinen toisiinsa tosi voimakkaasti, mutta että mä oon niin kuin keskittynyt myös siihen, että mitä aina muut sanoo siitä, että mitä mä teen, miten mä toimin elämässäni, niin se on ollut tosi iso oppiläksy, että mä uskon itsensä uskominen ja luottaminen siihen, että mä tiedän oikeasti itse, mitä mä teen joka hetki, ja että mä varsinkin, kun mä menen sen tunteen mukaan. Ja sitten varmaan niin kuin viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, niin se semmoinen just siihen flowhun ja semmoisen elämän virtaan antautuminen, että tavallaan uskaltaa se semmoinen pelko pois, missä just pelkää sitä parasta mahdollista, ihanaa elämää. Sami Minkkinen, joka on tunnettu näitä mentaalivalmentaja ja NLP-osaaja ja muuten, niin hän on sanonut tämmöisen lauseen, että me pelkäämme eniten sitä upeata paratiisia, joka meille on luvassa, kun sitä tuttua turvallista helvettiä. Me ihmiset halutaan elää mieluummin siinä tutussa turvallisessa helvetissä kuin siinä paratiisissa. Ja tämä on mä niin allekirjoitan tuonne, että mä elin tuollaista. Pelkäsin sitä, että mitäs jos sieltä voi tulla sitä hyvää, vaikka samanaikaisesti mä halusin sitä hyvää. Mä olin sellaista, että tulisi sitä hyvää mun elämääni, miksei sitä jo tule. Ja sitten mä koko ajan huomasin, että sitä ei tule mistään sitä hyvää. Mutta kun mä päästin siitä irti ja mä oikeasti uskalluin antautumaan sille kaikelle hyvälle, tietäen, että mä ansaitsen, uskoen, että mä ansaitsen sitä, niin sen jälkeen sitä on alkanut tulemaan koko ajan enemmän ja enemmän, enemmän ja enemmän. Niin ne on ollut varmasti mun isoimmat oppiläksyt ja edelleen niitä. Mä en usko, että mä missään kohti valmis, enkä haluakaan olla, vaan mä haluan jatkaa sitä kehitystä koko ajan. Joo, ja se on niin tärkeää, kun ymmärtää sitä, että joka ikinen päivä me saadaan joku oppiläksy. Ja joka ikinen päivä tai hetki me niinku pystytään kasvaa. Joo. Me kasvataan ihmisenä. Ja että minä en ole se sama ihminen kuin mä olin eilen. Tämä. Siksi, että se on niin tärkeä, että sä voit, mikä energia sä haluat ottaa sun elämään. Se on se, kuka sä oot tässä. Ja Kyllä.
Kyllä. Ja Juuri näin. se on niin tärkeää, että jos niin kuin alkaa, niin kuin sä sanoit, se niin kuin riippuvaisuus, mä myönnän kans, mä oon ollut tosi niin kuin riippuvainen ihmisiin ja sitten on ollut niin kuin näin niin kuin kiinni. Ja sitten mä opin kans sitä, että piti ensin niin kuin löytää se rakkaus mun omassa iten. Ja että mä pärjään. Ja se, mitä mä huomasin, oli se, että mä en ollut avannut sitä sydäntä niin paljon, että mä pystyisin ottaa se rakkaus Kyllä. Just niin tämä. kuin, niin kuin, Just tämä vastaanottamisen vaikeus, se on kanssa joo, yksi, se kuuluu tähän, mä koen, että se kuuluu tähän itsensä rakastamisen oppiläksyyn hyvin vahvasti, että sä niin kuin myös avaudut vastaan ottamaan sitä rakkautta ja runsautta ja sitä kaikkea hyvää elämääsi. Että aukaisee sen sydämen oikeasti sille kaikelle vastaanottamiselle. No niin. me puhuttiin siitä, että se, että ymmärtää sitä, että ottaa vastaan kanssa sitä rakkautta. Että kun ei pysty ottaa sitä rakkautta vastaan, sitten niin kuin pelkää niin hirveästi, että ei saa sitä rakkautta. Kyllä. Mutta jos kans ymmärtää sitä, että me ollaan rakkautta. Tämä. Me ollaan rakkautta, että me saada kaikki sitä, mitä me ollaan. Juuri näin. Ja se on niin tärkeä meille. Ja oli todella iso oppiläksy mulle tässä elämässä. Kyllä, kyllä. Joo. Että Evelin, mikä on sun, niin kuin, sä sanoit, että sä teet TikTokia, teetkö sä kans YouTubea? Vähemmän sitä. Mulla on ollut tarkoitus, että mä ottaisin YouTuben niin kuin ihan, että tekisin live-lähetyksiä sinne. Ja sitten mulla on kyllä paljon videoita, missä mä niin kuin kerron kaikkia tällaisia just uskomuksista ja niin kuin mistä meidän juuret, että mitä kautta sieltä voi tulla niin kuin näitä just niin kuin rajoittavia niin kuin ajatusmalleja ja tämmöiset. Mä puhun näistä asioista tosi paljon. Mulla on videoita siellä, mutta se on muulla tavoin. Mä haluaisin ottaa haltuun vielä vähän lisää sitä niin kuin uudestaan, koska mulla on myös ajatuksena, että mä en ole sulkenut sitä vaihtoehtoa pois, etteikö niin kuin sosiaalisessa mediassa työskentely tai sen avulla niin kuin työllistyminen voisi olla myös yksi vaihtoehto tämän niin kuin kaiken ohella. Että tavallaan niin kuin kaikki verkot on vesillä, kaikki on avoimena tässä, että voin tehdä niin kuin mitä vaan, mutta kuitenkin sellaista, mikä niin kuin palvelee nimenomaan niin mun itseni niin kuin sitä elämäntehtävää, sitä sydämen työtä, sitä, mitä mä rakastan ja mitä niin kuin koen, että mun niin kuin kauttani kuuluukin tapahtua. Että en enää halua lähteä mihinkään kaupan alalle, vaikka myyjäksi, tai en halua lähteä enää mihinkkaan metallialalle, vaikka koneen asentajaksi. Se ei ole enää niin kuin sitä, mitä mun kuuluu tehdä, koska se on niin tietynlaista niin kuin rajoittuneista niin kuin, vaan yksittäistä tekemistä. Mun kuuluu olla niin laaja ja näyttää sitä niin kuin laajuutta maailmalle, että mitä kaikkea voi tehdä. Plus, että luovuus on osa mua niin vahvasti, että mun tarvii päästä tekemään luovia asioita mun elämässä. Ja puhuminen on yksi osa siitä, laulaminen yksi osa, näytteleminen yksi osa. Ja sitten mä näen niin kuin visuaalisesti hyvin paljon asioita, niin niiden niin kuin yhdistäminen monia reittejä pitkin, niin että kaikkea mun kuuluu tehdä, ja mä tiedän sen, ja sen takia mä olen avoin maailmalle. Et mihin mut ikinä halutaankaan, niin minä tulen. Onko sulla tuommoista, että teetkö sä niin, että sä autat ihmisiä? Mitä työtä sä teet nyt tällä hetkellä? Nyt mä en varsinaisesti tee. Mä oon niin nyt virallisesti, jos mietitään tällaista niin kategorioitumista, niin mä oon virallisesti työtön työnhakija. Mutta mä olin vielä niin 2 vuotta sitten taaksepäin, niin mä olin päätoiminen yrittäjä, missä mä autoin niin ihmisiä ihan päätyökseni. Mutta mä uuvuin siinä, koska annoin liikaa itsestäni niin kuin ihmisille, jotka halusivat multa vastauksia. Ja mä koitin sanoa heille sitä, että mä en tuo vastauksia, vaan mä tuon sulle vaan työkaluja siihen, että sä pääset itse
niin kuin itsesi kanssa sille sun omalle kehityspolulle. Että mä vaan tässä niin kuin tukena, mutta mä en ole niin kuin se, joka tekee sen työn sun puolesta. Ja tavallaan tämä oli se, mikä sitten niin kuin tosi paljon sai mut niin kuin voimaan huonosti. Ja mä huomasin, että ehkä niin kuin yksilövalmentaminen ei välttämättä ole ihan se mun polkuni, vaan että se onkin enemmän, se on niin kuin laajempi, tämäkin laajempi, että antaa koko maailmalle sitä rakkautta ja välittää sitä niin kuin apua koko maailmalle tavalla tai toisella yleisöille. Että sitten niin kuin sit joka hetkeen tulee niin kuin ne oikeat teemat, oikeat asiat, ja sitä kautta se auttaminen varmasti tulee olemaan tavalla tai toisella. Ja sitten mä tein tulkintoja, välillä niitä kysytään multa yhä edelleen, että teinkö mä vieläkin tulkintoja. Mä teen niitä intuitiivisesti, ja ne tilanteet tulee hetkessä, mutta mä en saa niistä palkkaa. Että sekin on mulla ollut vähän sellainen, mitä mä oon itse prosessoinut itteni kanssa, että joo, siitä voi pyytää rahaa, se on yhtä lailla työtä niin kuin mikä tahansa muukin, mutta mulle henkilökohtaisesti niin siihen tulee paineet, jos mä niin kuin alan tekemään sitä työkseni, että mä pyytäisin vaikka menneiden elämien tulkinnasta, pyytäisin rahaa, niin mulle tulee hirveän suuret paineet, että näenkö mä yhtään mitään, tuleeko sieltä yhtään mitään, mun pitää nähdä nyt, kun mulle on maksettu tosta, niin se luo niin suuren semmoisen negaation siihen, että mä en halua tehdä mitään sellaista, mikä lähtee niin kuin väärään suuntaan. Vaan mä haluan koko ajan, että se on sellaista niin kuin hyvää virtausta tavalla tai toisella joka tapauksessa. Sen takia niin kuin nyt juuri en tee mitään niin kuin spesifiä, mutta mulla on paljon keskusteluja niin kuin monien ihmisten kanssa, monien tahojen kanssa. Et eräskin tämmöinen hyvin henkinen ihminen, joka on tehnyt erilaista yrittäjyyttä niin kuin omassa elämässä, niin hänen kanssa muun muassa ollaan puhuttu tämmöistä monien projektien aloittamisesta yhdessä. Ja hän on mulle sitten vilautellut tämmöistä projektinjohtaja niin kuin titteliä siihen, että me niin kuin autettaisiin tätä Suomea voimaan henkisesti paremmin monia eri tavallaan projekteja pitkin. Että siellä on muun muassa tämmöisiä puhtaita tuotteita, mitkä auttaa meidän fyysistä kehoa niin kuin voimaan ja sitä kautta sitä henkistä puolta tukemaan. Eli täällä on niin kuin monia tämmöisiä, mitä ollaan niin kuin hänen kanssa lähdetty prosessoimaan viemään eteenpäin. Ja sitten on jo alustavasti tiedossa keväälle, niin minua on pyydetty sit puhumaan yhteen tilaisuuteen Helsingissä, missä on sitten muitakin yrittäjiä läsnä, vähän tämmöinen startup-yritys tai tämmöinen tapahtuma, mutta että sinne niin kuin on jo alustavasti pyydetty, niin koko ajan tavallaan aukeaa ovia niin kuin sinne suuntaan, mistä sitten lähtisi tulemaan sitä mahdollisesti niin kuin ihan työtäkin, mutta että mikä se on sitten tavallaan se työ, niin onko se freelanceri, onko se joku tämmöinen vaan joku monitoimi-ihminen tai mikä nyt onkaan. Mä en ole sitä niin kuin rajannut mihinkään, koska mä tiedän vaan, että mun elämäntyöni on auttaa ihmisiä heräämään tavalla tai toisella, niin se on sitten se, mikä tuodaan mun eteen. Jännä. Ja sitten se on, mitä minusta, kun mulla on se, että mulla on ollut se, että mä oon pitänyt mulla oli työtä ja sitten mulla tuli tommonen prolapsi mun selässä ja kans mulla oli lonkkien kipua ja sitä väsymyssairautta ja on ollut monta vuotta poissa sitä tavallista työtä. Ja sitten monta kertaa mä oon koittanut päästä takaisin tuommoisen oikein. Mutta sitten maailmankaikki ei ole on sanonut, että ei se ole sun paikka. Että sitten on tullut tämmöisiä asioita, kirjoittaa kirjaa ja tämä podcasti ja kaikki tämmöiset asiat, mitä wow, että saa olla luova. Että kun sä nyt puhuit sitä luovasta, että ei tarvii rajoittaa, vaan ottaa se, mitä the universe antaa meille ja mennään sitä tietä.
Kyllä, seuraa sitä sydäntä, mitä se kyllä, sydän sanoo, että minne sä oot menossa. kyllä, juuri Ilman, sama. että sulla on se pelko, että miten mä pärjään. Kyllä, just tämä. Ihan sama. Mulla saan kirjoittaa toisen kirjan omasta elämästäni, jatko-osan, ja on monia ideoita muitakin työn alla, ja sitten on kyselty muun muassa konsultoimaan Rajatietoyhdistys ry:hyn niin mainonnan, markkinoinnin ja myynnin puolelle, että miten siellä voisi kehittää sitä. Ja että on tällaisia tosilla, niin ja mua on pyydetty siis Rajatietoyhdistys ry:lle, niin sitten syksyllä, kun heillä on taas messut, niin on sinne puhumaan pyydetty, että mun pitäisi tehdä semmoinen esiintyjä lomake täyttää ja semmoinen, mitä mä sitten siellä puhuisin ja olisin. Mutta siis joka tapauksessa on niin kaikkea tarjolla mahdollisuuksia. Että sitä vaan, mitä enemmän mä heittäydyn vaan sitten siihen, että okei, universe, give me what I need. Joo. Sitten sen jälkeen vaan tapahtuu, tulee ne oikeat asiat joka hetki eteen siihen, mikä tarvii sit sillä hetkellä kohdata ja mihin mennä. Joo, ja se kun sä sanot se maailmankaikki, että kun se tulee, siis se voi olla, mitä mä oon oppinut mun elämässä, on sitä, että voi olla, että joku asia tulee esiin, vaikka sitä, että pitää kirjoittaa se kirja. Ja sitten jos sä et kirjoittaa sitä kirjaa, sitten se voi olla, että se energia, mitä on siellä, se on vähän jumissaan jollakin tavalla. Ja sitten sä kirjoitat sitä kirjaa ja sitten se alkaa kaikki energiat menee loistaa ja sitten tulee uusi tommonen ja sitten, että sä pitää lähteä vaikka Vantaan. Ja sitten sä ajattelet, että en mä halua mennä mihinkään Vantaan just nyt, mutta sitten sä menet Vantaan ja sitten sä tutustut jonkun ihmiseen, mitä sä tarvitset. Minusta se on niin jännä, kun ymmärtää, että se on noin. Kyllä, mä oon huomannut ihan saman. Monessakin asiassa huomannut ihan saman. Että just ollaan, kun vaan menee tilanteisiin, mikä ei ehkä tunnu sillä hetkellä oikealle, mutta kun vaan menee siihen, niin sitä alkaakin tapahtumaan. Ja sitten on taas vastaavasti niitä, että sitten vaan oikeasti pysäytetään esimerkiksi, kun sairastuu näin. Joo. Nyt menossa jonnekin sairastuu näitä, ei päästetä. Että selkeä semmoinen, että tämä ei ole nyt sun oikea suunta, että sun pitää nyt kääntyä taas tonne noin, että mitä sä oikeasti oot. Ihan tässä hiljattain on tapahtunut pari kertaa tämmöinen oikeasti pysäytys, että mua ei ole vaan kerta kaikkiaan päästetty, koska se ei ole ollut silloin hyväksi mulle. Et sitten vaan huomannut, että se, mikä on ollut hyväksi, niin siihen vaan nousee ja nousee energiat ja kasvaa ja tuntuu hyvälle ja sitten siltä, okei, tämä on se tie, minne kuuluu mennä, kun tämä tuntuu tältä. Joo, ja mä tunnen sen todella voimakkaasti nyt mun sydämestä nyt, kun me puhutaan tästä asiasta, että se on niin tuttua. Kyllä. Niin tuttu. Kyllä. Mitä sä sanoit, että mulla oli kans nyt, oliko se viime viikolla tai jotain, 2 viikkoa sitten, että mulla oli yksi tapaaminen. Joo. Ja sitten mä sairastuin. Ja sitten mä päätin, että sitten mä menen lepäämään. Ja sitten kun mä tulin sinne sänkyyn, sitten se oli niin, että nyt mä kirjoitan sitä kirjaa. Ja sitten mä yhtäkkiä olin kirjoittanut 50 sivua. Että ihan mä vaan Että se oli se, mitä oli se pysähdys. Että nyt pitää istua alas ja kirjoittaa. Kyllä, juuri näin. Näin siinä käy, näin siinä tapahtuu näitä. Näin se tapahtuu. Missä ihmiset voi... No ensin, onko sulla joku tommonen henkinen rituaali tai henkinen juttu, mitä sä teet joka päivä? No, mulla on ainakin semmoinen, että kun mä käyn iltaisin nukkumaan, niin mä kiitän kaikesta sen päivän tapahtumista. Ja kiitän siitä, mitä kaikkea mulla on. Ja mä samalla myös sitten päästän irti kaikesta. Mä käytännössä tyhjennän mun mielessä mun koko elämän ihan kaikesta, konkreettisesta, henkisestä, ihan kaikesta. Ja nukahdan sellaiseen rakkaudellisen, neutraaliin, sellaiseen tilaan, missä mä vastaanottavainen koko ajan sit kaikelle uudelle.
vähän mitä munkit tekee monesti, että he niin kuin tyhjentää sen mielensä kaikesta, että kiittävät ensin kaikesta ja sitten tyhjentävät ja päästävät irti, että aivan kun se olisi niin kuin sun viimeinen niin kuin päivä, kun sä pistät silmäsi kiinni, että sä et enää herää, niin tavallaan joka kerta niin kuin tekee sen. Se muuten auttaa nukahtaa niin ihanaan syvään uneen, kun tekee tuommoista itsensä kanssa. Ja sitten aamulla, kun herään, niin ensimmäinen ajatus on, että tästä tulee mahtava päivä. Ilman, että mä tiedän, että tuleeko vai eikö, mutta vaan se ajatus. Ja vaikka mulla olisi aamulla vähän käynnistämisvaikeukset, vaikka väsyttäisikin, niin mä silti ajattelen ton sanan, että tästä tulee mahtava päivä. Niin tavalla tai toisella siitä tulee aina mahtava päivä. Vaikka siellä olisikin vähän semmoista niin kuin, ei niin kivoja asioita tulisi päivän aikana vastaan, mutta silti niin kuin se aina kertoo sitä omaa tarinaansa, että mikä siellä on se syy, miksi niitä sitten tapahtuu, niitä asioita. Niin tämmöinen rutiini, että illalla kiitollisuus ja tyhjentäminen kaikesta ja sitten aamulla se, että tästä tulee mahtava päivä, niin se on niin kuin semmoinen, mikä koko ajan pitää sellaisessa wow, että mitä tämä elämä on. Ja huomaa sen, että miten pääsee kehittämään ja kehittymään koko ajan itsensä kanssa. Wow. Mä se oli niin hieno se että sä niinku joka ilta ensin sä kiität ja sitten sen jälkeen sä päästät irti, kun se on niin tärkeä just se. Ja mä katoin yksi YouTubessa joku guru, mitä puhui just siitä, niin kuin se puhui niistä, mikä ne on, sanskriftista, niin kuin ne sutrat. Että niin kuin just se, että niin tärkeä se on päästä irti. Ja se, mitä sä sanoit kanssa, se, että se on niin kuin, että tämä on se viimeinen hetki. Että sä oot niin kiitollinen ja sitten sen jälkeen sä päästät irti. Mä luulen, että se on todella, todella, todella tärkeä. Se on todella tärkeä. Sitä suosittelen ihan kaikille. Se on oikeasti ihan uskomaton voima. Ja sitten kun mä aloitin aikanaan tämän, niin meni semmoinen noin kuukauden päivät meni, että se alkoi niin kuin näkymään ne tulokset siitä, että oikeasti tekee näin. Että rupesi tulemaan elämään niitä niin kuin asioita. Siis niin kuin sit sen tavallaan tilalle, mutta samanaikaisesti niin kuin lisäksi. Että se niin kuin, kun se tapahtuu alitajunnassa, niin siellä alitajunnassa tapahtuu niitä irtipäästöjä. Ja siellä niin kuin alkaa sit tulemaan se, että sulle kasvaa se vetovoiman laki siihen, että sä alat vetämään puoleesi sitten sitä sellaista, niin kuin mikä oikeasti resonoi siellä sun niin kuin sillä rakkauden ja kaiken hyvän puolella. Ja se pitää niin kuin poistamaan niitä sellaisia, mitkä ei palvele enää sua millään. Joo, tuo oli todella, todella, todella hyvä niin kuin advice. Kiitos. Onko sulla, missä ihmiset voi löytää sua? No mulla on ainakin siis Facebook-sivut, Evelin Sydänsävel. Sitten on YouTube-kanava Sydänsävel. Ja sitten on tämä TikTok, missä mä olen niin kun, Eve-nimellä, mutta sitten tämä on niin tämä @merkin jälkeen on niin kun Eve_art, eli Eve Heart on niin kuin mun taiteilijan nimi. Ja sillä niin kuin löytää sit mun TikTokista, että siellä on tosi paljon erilaisia ajatusvideoita, erilaisia tällaisia hyvin luovia, sellaisia niin kuin musikaalisia videoita, missä mä saatan välillä lip-synkata jonkun niin kuin kappaleen tahtiin ja siinä on tunnetta mukana. Että mun on niin tärkeää aina se tunne, kaikki mitä mä ilmaisen. Ja sitten mulla on niitä livejä siellä, että jos haluaa tulla kuuntelemaan, koska mä niitä teen niin intuitiivisesti, että mä en suunnittele mitään, mitä mä teen sosiaalisessa mediassa, vaan se tulee joka hetki, ihan vaan just silloin, kun se tulee sellaisena, kun se tulee. Niin. Mutta TikTok, YouTube ja Facebook tällä hetkellä. Kyllä Instagramissakin on, mulla on sieltä kyllä olemassa sivuja ja siellä on kuvia, mutta nykyään sitä käytän vähemmän. Et enemmän sitten nämä muuta 3 kanavaa. Joo.
Ja mä laitan kyllä ne linkit sinne alle, että ihmiset, mitä on kuuntellut, voi löytää sua. Ja onko sulla joku niin kuin, advice, niin kuin, neuvo, se oli se suomalainen, niin niille ihmisille, mitä kuuntelee tätä, että mitä on se tärkein asia, mitä ihmiset, kun ne on menossa niiden henkiseen poluun ja että ne haluaa avaa sydäntä tai herää, mitä ne voi tehdä? Rakastakaa itseänne sellaisena kuin te olette. Hyväksykää itsenne sellaisena kuin olette. Ja päästäkää irti sellaisista rajoittavista ajatuksista, ajatusmalleista, uskomuksista, jotka saa teidät ajattelemaan, että te saisi olla sellaisia kuin te oikeasti olette. Näillä pienillä eväillä te pääsette niin uskomattomiin sfääreihin, jos näin voisi sanoa, että se vie teitä semmoiselle kehityspolulle, missä alkaa tapahtumaan asioita. Itsensä rakastaminen on kaiken A ja O. Se, että katsoo itseään peiliin joka aamu, silmiin itseään ja sanoo, minä rakastan sinua, niin siellä alkaa tapahtumaan uskomattomia aukaisuja omassa kehossa, chakroissa, ihan kaikkialla. Sillä on uskomaton voima, kun sanoo itsellensä nämä 3 sanaa. Ihanaa. Se oli niin kivaa tutustua sinuun, Evelin, ja että sä tulit tänne mun podcastiin tänään. Kiitos Heidi, kiitos kun kutsuit. Oli ihan mieletöntä olla. Mä oon niin kiitollinen tästä meidän kohtaamisesta. Tämä oli ihan niin uskomaton, että kuului tapahtui juuri tähän hetkeen. Ja tämä rakkauden määrä, tämä tunne, tämä valo, tämä kirkkaus. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos itse ja kiitos kaikille, mitä on kuuntellut tänään tätä. Kiitos. Kiitos paljon.